pyydetään tänne lavalle lähtökohtaisesti maahanmuuttovastainen 45-vuotias kokoomusnuori Karim Zyskowicz. Ihana olla täällä! Hyvää iltaa! Hyvää iltaa! Karim, tervetuloa. Karim. Mä kuulin, että sä olit ollut parissa. No joo. Sä jäi Rusan alta kiinni. Se on Rysän päältä. Rusan alta? Päältä. Ai sä oli päällä. Hauskaa, jatkaa. No somelainen sonni. No niin, joo. Karim, täällä esitetään tänään erityisosaamista. Kyllä. Mitä sinä esität? Me kaikki tietää, että suomen kieli se on aika hankala. Jopa meille somelaisille. Mä haluan auttaa kaikkia ymmärtämään suomen kieli. Suomalaisuutta. Kyllä. Eli somelaisuuden ymmärtäminen. Meillä on Karim Zyskowiczin helpdesk. Mä olen valmis, anna tulla. Karim, meille on tullut täällä Twitterissä kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys, johon sinä siis vastaat, on Jarno Koivistolta. Hän kysyy, oletko somen suomalainen, Suomen somelainen vai joku muu? Kuka? Sä. Mä muu. Siis oliko mä somelainen vai jotakin muuta? Juuri näin, tämä on kysymys. Mä luulen, että tässä kusessa on perisomelainen kompakysymys. Ei ole oikea vastaus. Mutta mä vastaan, että ainakaan mä en ole rotsisomelainen. Niille mä vaan heiluttelen mun keskisomea liikenteessä. Seuraava kysymys, ole hyvä. Selvä. Seuraava kysymys tulee Twitterissä Heikki Valkamalta. Se kuuluu näin. Neuvostoliiton aikaan oltiin somettuneita, niin sanotusti rähmällään. Näetkö tuon somettumisen ongelmana, Kekkosajan somettumisen? Kekkonen. Ihana suomalainen presidentti. Uksivaltia, se oli diktaattori. Kekkosella oli hyvä kotimainen muija. Joskus jopa 2-3. Jari Saaravo opetti mulle kaiken Kekkosesta. Kekkonen oli mies, jonka ympärille tuoli tuota. Mies, jonka sukunimi jää mieleen. Mies, jonka kasvot oli... Raastinrautaa hioneet. Ei, kun ne oli 500 markan setelissä. Niin, etkö sä muistaa? Kyllä, muistan, joo. Okei. Mennään eteenpäin. Selvä. Viimeinen kysymys. Kansanedustaja Sinue Wallinheimo lähestyy Twitterissä. Ihanaa. Kyllä, nyt on haastetaan. Hän kysyy näin. Kansanedustaja kaverini Ben Z on hieman ujo tietokoneiden kanssa. Miten saisin hänet tutustumaan somemaailmaan? Yllättävää tietoa. Sinue, kysy Beniltä. Kuinka Beni voit edustaa kansaa, jos ei tunne somelaisia? Beni, tule Karimin talliin. Yhteensä me vallataan some. Mä haluan vielä kertoa tähän loppuun yksi asia. No niin. Jari kertoi mulle, että muista sanoa lähetyksessä, kun mun urani aukeaa, niin se tuottaa lappupalkea. Mutta meillä muilla mailla kuin Suomella se on riskiä vailla. Kuja! Kiitos! Karim Zyskowicz! Hyvä!